Ja ei muuta kuin tervetuloa vaan. F1 Suomi-Sarja. Vapaa kaksi luokan toiseksi viimeiseen osakilpailuun täällä Monzassa, Italiassa. Suomenkielisellä selostuksella luonnollisesti. Ja tänään selostuskopissa on asiantuntijakaksikkona mun kanssa herra Kattimies ja sitten Nappula. Tervetuloa. Kiitos. Ja niin kuin aina yleensä on Monzassa kyse, niin ei paljon siipiä tarvii. Ei. Mitä Lyhyt jätin, mikäs vastas. mitä veikkaa sitten, mikä tulee olemaan paaluaika tänään? Puoli sekuntia hitaampi kuin eilen. Eli tälleen hyvä muistisana henkilönä, mä en muista paljon se oli eilen, mutta veikkaan, että se on noin melkein se ehkä puoli sekuntia on hitaampi. 1.19.1 taisi olla paalu eilen, eli olisiko se sitten jossain veikkaan 1.19.1 yhden 20 alapuolella ihan siinä 1.19. 1.19.5. Tuo on niin vahva kutina, että sitten ollaan jo ensimmäisellä kierroksilla. Muun muassa Alfa Romeo-pari Joona V ja Ford Focus omilla lentävillä kierroksilla. Ja tästä joukosta nyt jos pitäisi yksi musta hevonen kautta yllättäjä ottaa, niin mä sanoisin, että se olisi Ford Focus. Että se on halutessaan todella nopea ja erinomainen kuski. Tuossa vielä sitten Suomisella oli aikamoinen suonenveto eilen, niin kuin hän itse tuossa aamulla sanoi. Ja sitten Leinsahi on tullut takaisin pieneltä minilomalta, tosi nopea kuski. Ja Flying Finn nimimerkin puolesta voisi ollakin ihan vauhti päällä tämä. Ja Focus on ensimmäinen, joka alittaa sen 1.20, 1.19.9.10 tai 1.19.10, sitten heti perässä, tai ei heti, mutta kakkosena Jani Raappi ja Leinsahi, Toro Rosso kaksikko, 1.24, 1.26. Ja Suominen vaan siinä 20 tuhannesosan verran perässä Leinsahia. Ja siis sarjataulukkohan näyttää siltä, että Focus johtaa 28 pisteellä Akilassa ja Anttia, eli Fordilla on tänään mahdollisuus ottaa itselle se pokaali, tai varmistaa pokaali. Lyödä niin sanotusti naula arkkuun tänään. Mm. Siellä on kakkosena ja kolmosena Akilassa ja Anttia, Suominen pisteen päässä toisistaan. Sen jälkeenkin vähän pidempi matka sitä takana tulevia, mutta Focusille näyttää kyllä tällä hetkellä, että jos vedon lyöt ja hökästäisin, niin kyllä laittaisin liikkoa vähän sen puolesta. Kyllä. Tosiaan, Italiassa kierrosaika ei ole kovin isoa luokkaa. Kisassa on kierrosaikaa 1.22, 1.23, 1.24, riippuen ihan renkaasta ja setupista ja muista asioista, mutta todella lyhyt kisa pitäisi olla tiedossa, jos ei sadetta ole, ja välillä on kyllä sateen mahdollisuus, vaikka ollaan lämpimässä Italiassa, niin yleensä on sateen mahdollisuus, kuten oikeissa formuloissa oli tossa justiinsa, oliko 2016 vai 2017 oli aikajoissa iso sade. Siellä periaatteessa lämpöpölkistä muuten jäi tuhannesosan päähän Focusin tämän hetkestä paulueesta. Erittäin hyvä huomio. Tää on se 2.5 senttiä, että ihan iso marginaalihan tuo on vielä. Kyllä.
Sieltä tulee parabolikasta Jikaheimo. Ei näyttäisi kovin kilpailukykyinen kierros olevan. 1-2-2-2. Pientä virhettä jossain. Sopenkorven kanssa tuli ajettua tänään noita online-loppeja muutama kappale, niin saa nähdä mitä pystyy tänään tekemään. Aika hyvää vauhtia piti ainakin Pakun radalla, et en tiedä osuuko kohdalleen sitten. Ja Espanjassa oli vauhti kohdalla, että mitenkä Italia on kantanut päivän ajot, aika aktiivisesti ajot tuossa koko päivä. Mitä tuolla kahteli sivusta seuraa näitä, että mitä Sopenkorpi pystyy sitten tekemään. Aika puhtaasti tulee toi Askari Flying Finnillä. Enää parabolika jäljellä. Mäkin olin tehnyt mokan ensimmäisessä sektorissa, niin en usko, että kovin ylös pääsee. Joo, mielestäni kakkossektorissa oli se sikaani, se ns. Toinen sikaani. No, 1.1. Silti ihan ok kierros, vaikka virhe tulikin. Parabolikan loppuosassa osui sinne vihreille, niin keula lähti ihan toiseen suuntaan, että siinäkin ainakin kymppä vielä rumukoppaa. Ihan hyvä. Kaikilla on vissiin sama taktiikka top 10. En usko, että kukaan lähtee kovemmilla koittamaan. Että... Akilas se Antti on ihan softeilla. Oh, joo, ALA on tällä hetkellä softilla ajanut ton kierroksen, mutta todennäköisesti tulee ottamaan kans sen supersoftin. Työkin olette pikkuisen nopeampia kuin meikäläinen noin yhdellä kierroksella, niin onko tuo softi aika kovin hyvä? 1-2-1. Softi no, ei ole vissiin kovin paljon hitaampi, mutta mä en kyllä näe mitään hyötyä käyttää softia, kun supersoft ei onnistu. Väittäisin, että ei onnistu aika kannattavasti, ja sitten taas vähän softia ei kannata myöskään, että se mediumi on niin hyvä täällä Italiassa, että supersoft medium tai toista päivä, se aina on mun mielestä oikein. No. Se on kyllä totta, että ero ei ole kauhean suuri, että kyllä jos hieman nopeampi kuski olisi, niin kyllä hieman olisi parempi kierrosaika, mutta... Suominen seinässä. Ja Suominen seinässä, kyllä. Sillä välin sepelikuski 1.24.0 tuolla keskiseoksella, eli soft-rengas ja kuten mä olin sanomassa, niin kisassa toi soft, supersoft tai supersoft, soft voi toimia, jos on nappulan kaltainen mestari renkaiden säästämisessä. Että mut muuten se ei oo kyllä missään tapauksessa kannattavaa se. Että kyllä yleensä se medium on se kisarengas. Ja fokus pakentaa noin puolella sekunnilla tänkkästä pahalla aikaa. Terve menoa niin sanotusti. Ihan kilpailukykyinen aika jopa jo. On, tuolla olisi päässyt top 3 eilisessä kisassa aika helpostikin. Ja Nikka tulee maalivivan yli 1.22.9. Itse en kyllä eilistä kisaa muistella kovin lämmöllä. Anteeksi, ei saisi nauraa, mutta en minäkään. Kyllä jos kisa on lyhyempi mikä Daniel Ricciardolla Australiassa, niin voin sanoa, että pikkusen otti sielua ja ihan niinku tarpeen tulleen. No, semmonen mukava sekunnin mukava johtaja kisa hallinnassa niin siihen mennessä. Ja... Sitten tulee Desynkistä tuleva auto eteen ja ajattelen, että no väistän sitten oikealta, kun se on tossa keskellä tietä, niin eiköhän se Desynkistä tuleva auto sitten käännä siihen eteen. Ja asti löydä itteni seinästä siinä. Iso pilalla ja... Viimekadiosta no se kuulikin. Videosta täytyy sanoa, että aika helposti lähti, kun semmonen ei nyt kovin suurikaan väistöliike ollut, niin peräpää lähti kyllä, kun on haukirannasta niin sanotusti, että ei siinä kyllä mitään jäänyt jäljellekään. Ei. Epäonnekas sitten JB vielä. Sattui menettämään etusiipensä, siihen tuli kakkosena. Mulla on sanonut, että huuto oli ryhmässä aika kovaa, kun nasaatiin kattimiehen. Nika parantaa 1.21.2. Usein 9.12.
huuto oli ryhmässä aika kova. Sydämen pohjasta tuli kyllä. Oliko niin sanotusti välitön palaute tilanteessa? Kyllä, se oli. Tai taisi muutama sana, mikä pitäisi sensuroida näistä lähetyksestä tulla siinä, että lauottua, että... Mutta aina olen tottunut siihen, että on niin huono onnea, niin on huono onnea. Ei voi mitään. Ja siellä taitaa olla kakkossektorilla joku auto. Se on Jikaheimo. Jikaheimo otti pikkusen antotilaa. Ei suurempaa. Ei sen suurempaa draamaa. Jani Rappa, kiskasko tota noin samaan kierrosajan 2 kertaa? Katsotaan. Miten se missä se? Tarkistetaan. Vaan lähtikö vasta? Ei, ei kiskassu. Yhden kierroksen vaan kiskassu tuo 1.20.4. Joo, no sitten se oli. Kohti pökäpolikkaa, katsotaan pystyykö vastaamaan koko sen aikaa. Vähän ehkä hitaamman puolesta näytti tulevan tän pökäpolikan kanssa. Mä veikkaan, että menee kärkeen. Ei ihan mennyt kärkeen. Ei kovin kauas jäänyt. Ei kauaa. Tuohon jäi vielä. Kauaksi jäänyt kyllä. Lampun varjos teki eilen ihan kohtalaisen hyvä kisa alla, niin voiko, puhutaanko tämmöstä ketsuppipullo-efektistä, että se homma sitten lähtee rullaamaan vai mikähän oli? Se voi olla, että ketsuppipullo on auennut. Meillä on chatissa Banani Place laittaa moro. No moro vaan. Moro moro. Oho, Jani Raatila on pikkusen lähellä, ettei lähtenyt ja nostaakin sitten parikolle. Yleensä ei lähtee kiekolle. Ja Supenkorpi menee kans parikolle. Heittäkää kysymyksiä ja kommentteja chattiin, muuten tulee aika pitkä kisa. Joo, sieltä lähtee! Ai ai ai, Jikaheimo! Aikamoista siksakkia veteli, lämmitteli varmaan renkaita ja sitten lähti tossa askarin ulos tulossa. Vähän liikaa napsahti perä ja seinää. Ikävän näköinen kolari, mutta näitä sattuu. Mäpä seitän tässä arvoisille kommentaattorille kavereille. Tässä ollaan kuitenkin tota noin melkein 2 vuotta pyöritty samoissa rinkuloissa, niin ootteko laskenut kuinka monta liigakisaa on jo takana? En oo kyllä laskenut. No. Että voi mun YouTube-videoista niin taitaa toki 100 siellä ja kaikki on sitä liigakisoista, niin niistä voi vissiin laskea osasto on jäänyt video laittamatta, että ehkä siinä 300 hujakoilla. Ihan valehtelee matkaisin. Alussa oli täysiä kausia 17 pelissä, 16 pelissäkin piti olla täysiä kausia, mut se homma sit vähän lässähti, kun tuli toi 17 peli ulos. Mutta jos nyt ihan valehtelematta lähdetään tässä arvioimaan, niin varmaan siinä 200 kieppeillä on helposti kisamäärä. Lensä hipaukutti tuosta, otti 30 omasta ajoistaan pois. Onks me suorassa lähetyksessä? Onks Jani Raapi eteen? Oot. Vitu hienoa. Ja sarja kyllä, 3 kopla on kopiissa. Selostaja. Tärkeä, kun ei oo kattojia. Juha Ikäheimo, saatana, 12.d, kyllä. Eli niin sanottu Jikaheimo, tunnetusti. Mitä nyt jauhaa? Ikävä kolari Jikaheimolta. Ois varmaan ollut parannettavaa. Ja Flying Finanseines, kyllä. Eli ristitäänkö me kohta, että fokus lähtee paalulta? Aha, siellä vielä lampunvarjosti. Oon siellä vielä lampunvarjosti, just nyt Outlapilla. Lensai kans
lähössä. Jani Raapilla näytti ihan hyvältä ykkösmutka nyt sit ulos tulossa, niin oli kyllä joku Kemplokilla konsana. Eipä Slaysa ei lähe. Minkälaisia se tuppeja. Slaysa ei tullu varikolla. Eilen itellä ainakin aika, jossa käytin 1-4 siipiä, vaihoin vielä yhden isommaksi ja kisaa, ja silti tuntui kyllä aivan kammottavalta autoa ajaa, mutta en tiedä sitä mistä johtui, mutta ai, nyt oli, oliko kysymys meille vai yleisesti otte? Yleisesti. No, en minä tiedä. Aika yksilöllinenhän tää peli on tota noin setupien osalta, että Australia on hyvä esimerkki, meikäläinen käyttää 27 siipiä, esimerkiksi Jesper käyttää 48 siipiä, että Jani Raappi tulee viivan yli. Ei riitä. Ei paranna, ei paranna. 25,000 Fokus lähtee kiekolla. Lampunpää kestävän kisa on näyttänyt, eikö siis kiekka on näyttänyt tällä hetkellä ihan okolta. Saa nähdä, pääseekö vähän ehkä syvään menee tässä asiassa. 259 on parantamassa, on parantamassa. Lampunpäristimellä enää parabolika jäljellä, siellä on just auto edessä. On kuitenkin sen verran sivussa, et ei haittaa. Lampu tulee nätisti. Ihan nätisti tulee ja mä veikkaan, että täällä otetaan paalu. Ei, ei oteta. Ei, kymppä tunkkuu vikaalla. Taisi olla se askari, kun se meni vähän syvälle siinä. Siinä ja Sopeen korpi on niin sanotusti sunnuntaa ajelulla, niin se on siinä. Kyllä. Kenelle te puhutte, kun ei täällä ole ketään täällä vitu striimissä? 12 kattojaa tällä hetkellä. No, eihän täällä ole ketään. Eihän mä tiedä mitä striimiä sä katot. Ei noista kukaan. Ketti käy kuumana. Siellä on sarjaa ja jikaheimoa ja niin, kaikki on vielä kuskeja. Ei oo kuskeja. Kuskeja toisessa divisioonassa. Vaihda nyt sitä saatanan kippoa. Tää joku jämäkuski sieltä. Tänne vaikka toi vitu, mikä Sopen korpi. Siellä on maailman kovin kriitikko ilmeisesti vauhissa. En kyllä tosiaan kuule, se, se on. Äänitsät ilmoitus. Se on aina. Se on aina. Joka maanantai. Mennä kuuntele. Joka maanantai tuffi täffi töffi. Suomi-Sarjan paras suurin fani. On Kevin. Ei. Kyllä Olvi tykkää tästä eniten, että se on aina paikalla. Se ei vaan myönnä sitä, että se tykkää tästä oikeesti eniten. Niinpä. Hyvää striimifiilistä. On. Erittäin hyvä. No jos saa kysyä vierailulta tähdeltä, kenet veikkaat, että voittaa kisan? Mua kyllä rassaa, kun mä en kuule Olvi. Ja viekailevä tähtilytänny lähtee sitten jonnekin. Siis kuka? No, sinä. Kuka voittaa kisaa? No varmaan se, mikä on viimeisestä ruudusta. Eli sun veikkaus oli Ikaheimo voittais. Se on hyvin, hyvä kertoime. Ja ykkösrivistä lähtee Ford Focus ja ampuvarusti. Kakkosrivistä no, Flying Finn ja Leinsa. Vitosesta Jani Raap Suominen. Ja sitten, hei, mä kuulen Olovia. 7-8 Akelassa Antti, Nikka, 9 Sammy T ja 10 Ruutu. Ja oliko Jani Raap vai kuka oli? En kerennyt nähdä. Vaikea lukee itse. Jani Raap oli ei ku. Ei ollut Jani Raap 10. Sope. Sopeenkorpi oli 10, kyllä. Näyttää siltä, että meillä on kuiva kisa. Missä sä asut ihan? No, täällä näyttää olevan vähän pilviä taivaalla, mutta
Kyllä. Puolipilvinen taivas ja... Niin mut tosiaan ei ne mediumit, jotka on mitkään pahat renkaat oo, kun niillä pystyy ainakin sen 26 kierrosta ajamaan ihan helposti. Niillä pystyy ajamaan vaikka koko kisan helposti, nappula vissiin muistaa. Kyllä. Joo, siellä taisi tulla... Tai Stuffissa tulla se 20... mitä? 26 kierrosta vai oliko peräti koko kisa? 26 ja jouduttiin mentää varikolle, kun olisi tullut hylyky, ja sitten kun tultiin varikolta pois, niin silloin tuli, että DRS oli pois käytöstä, että olisi voitu ajaa, jos oltaisiin ajettu linja yli, niin siinä olisi tullut 2 kappaletta hylykyjä. Ja Fokusilta tulee kommenttia, Sopenkorpi blokkasi taas mua aika ajoissa. Mä sanoin, että se on puolet kuskeista on tuo satanen riimissä. Ei usko. Sieltä muuten... Kukahan muuten kerkes painaa eikö... En tiedä. Nikaa paino. Nikalle varoitukset perhänä soita. Nikko, sen verran uusi vielä ajoi ekan kisan silloin viime viikolla Itävallassa. Muistaakseni. Mä mietin, että mistä tuo on tuttu, tuttu nimimerkki, niin se on ajaa UPL ensi kaupuilla divarikulmosessa. No mitäs veikauksia, kuinka moni selviää ykköskiekosta? Tää Italian ykkösmutkahan on aina tunnetusti haastava. Se on, kyllä. Ja meillä on heti kaksi ekaa diskausta tältä lämpäkierrokselta. Seppeli kuskee Joona B. Osuu toisiinsa. Sen verran on tuohon Suomiseen nyt tuossa noin tutustunut, niin mä kyllä luulen siihen, että se jonkunlaisen karnakeen aiheuttaa, kun Itävallassa aivan kammostartti ja eilen oli suonenveto, niin eikä se paluu maanpinnalle pohti melkein mun seinässä. Joo, katsoin samaa kyllä. Hyvin on lähellä. Niin jos Suominen kuulet vaan, niin tee meet ylpeäksi. Ja täällä on vissiin meidän top 3 tällä hetkellä kaikki, jotka ei aja ohjaimella. Onko jopa Leinsakki? Katilla. Musta Leinsahi on ratilla. En kyllä nyt ollutkaan musta. Vähän näytti sitä sen ajaminen tossa, kun toi vähän lukaa. Mut ALAH ajaa ainakin ratilla. Ja sammu. On hommannut ratti. Jani Rapista emme vaan takuuseen, mutta sinne rattimiehen hän. Kyllä. Antti M.O. on ratti ja Leinsa on ratti. Ratilla. Joo. Ja Leinsahin meno tossa vikassa mutkassa näyttikin, että se olisi ratilla. Musta Jani Rappikin taitaa olla. Suomisesta emme takuus. En ole koskaan kysynyt. Niin. Ja nyt lähdetään liikkeelle. Lähdetään liikkeelle. Tällaisessa siis aika huono lähdön siitä. Siellä Suominen on jo heti kiekossa. Paikalla. Heti hämminkiä siellä perällä. Sopenkorpi ja Nikka. Nikalta on lähtenyt. Ja sieltä tulee Jani Flying Finn. Kyllä. Flying Finn Mersulla tulee sieltä vähän railakkaan puoleisesti. Ja Jani Raapilta ihan hyvä lähtö. Jani Raapilta todella hyvä lähtö. Muuten näytti ihan tällainen sepelikuskien näköjään menettänyt palani tosi hyvästä. Muuten näytti aika puhtaalta lähdöltä. Flying Finn vaan joukutti liian myöhään ja osu. Pääseekö Suominen siitä Jani Leinsahin ohi? Suomisella taitaa olla etusipivauuri, jota näyttää vähän aivan puuttuvan patasia tuolta oikealta puolelta. Mun kuvakulmassa ei Suomisella näkyisi olevan mitään vahinkoa, mutta... Ei jossain. Nyt lähtee ohi. Kuinka monta lähetystä siellä on päällä? Lähtee Leinsahista ohi, mut jättäytyy siitä pois. Nyt saa hyvän ulostulon tähän seuralle. Saa erittäin hyvän ulostulon. Ihan hyvä vauhti. Ja
tästä pitäisi ottaa nelossia. Vielä tulee siihen. Ylipäätään Jika Heimosta ohi. Ihan hyvää kilvanajo siinä ja vielä on edelleen rinta rinnan. Nyt siirtyy Leinsa siihen taakse. Koittaa ottaa vähän sitä imuapua siitä. Mikä tilanne ykkösmutkaan tultaessa. Kyllä se vaan niin on, että... Suomiselta hyvä ja taas! Ja ottaa hyvän. Erittäin hyvää kilvanajoa. Ottaa sen switchbackin ja saa hyvän ulostulovauhdin. Ja nyt käy vähän siellä. Ai. Siinä olisi aika 300 kun ajaa ja mutkassa. Joten kautta myrtsillä, niin se ei yleensä lopu kovin hyvin. Siinä taitaa olla tää taistelu nyt hetkellisesti. Jani Rapedessa teki virheen näköjään. Kävi aika rajumman puoleisesti tuolla hiekalla. Täällä on hyviä taisteluja, tuolla Akila se on Sämmytti ja Joona vielä ja aika hyvin peräkkäin. Sitten on pieni käppi ja Jika Heimo, Nikola J, Jani PT ja Sepe, ei ku Topenkorpi. Tässä on muuten pieni ihmetys. Flying Finnillä ei ole yhtään damagetusiivässä, vaikka ajo täysiä edessä olevaa. Ei toi takamukseen sen lähdössä. Ja Nikko keskeyttää. Aika railakkaasti pisti sepelikus ja Flying Finn maa tosta ruumiin, tai niin sanotusta ruumiista läpi, että ei kyllä äijät ei nostanut yhtään. Kova luotto koulustaukseen. On. Heimo Joonan imussa ykkösmutkaan tultaessa pääsi ohi. Ja vähän liian pitkäksi vetää toi. Vetää Leinsa. Ja melkein osuu Suomiseen. Ehkä jopa vähän hipaseekin osuukin. Kyllä. Mutta Akilasta nyt menee ohi. Nyt tulee ALA. Näyttäisi aika samaa vauhtia olevan. Ferrarit tulee rinnalle. Siitä vettelit ja ympäri. Ei sentään. Ei sentään. Ihan kuitenkaan. Leinsassa on vielä huono ulostulon tosta. Että Suominen ja nyt noi, osuu ja, ja siitä Leinsa. Hilta lähtee auto alta ja... Ja... Saako pidettyä? Ja Akilas on sentti. Siinä Akilas ja Antin chanssit. Mistä kohdasta menee siinä. Hyvin... Hyvin epäonnekas tilanne kyllä. Koitti väistää siinä vedessä olevia jumissa olevia autoja. Ja... Jani Raff, 3 sekuntia. Ja nyt lähtee Sammy. Ja Sammy on seinässä. Sammyltä askarin ulostulosta vähän liian leveäksi. Ja sitten siitä autoalta ja seinään. Ja 3 keskeyttänyttä 3 kierroksen jälkeen. Tai 2 oikeastaan. Leinsahikin meni askarin ulostulo aika leveätä linjaa, mutta niin meni Jani Raappakin, oli mukaan keskiosalta lähtenyt hallinnasta ja oikaisen vikaa hiekka-alueella. Nyt tulee Leinsahi heti uudestaan sitten aika reilusti DRS:n avulla Suomisesta ohi, mutta menee todella pitkäksi ja vähän joutuu jopa blokkaamaan. Kyllä. Ettei pääsi sieltä Suominen ohi. Melkein sanalla sanoen parkkeeraa siihen, aika hiljaa siinä. Nika pistää Discordit, I think Ericsson hit us. Jika Heimolta ihan hyvää ajamista, noussut kuitenkin vikalta sieltä. Se on tällä hetkellä tuossa ihan keskikastin keskellä. 7. Noussut 7 sijaa. Ei huono suoritus tähän mennessä. Sama Joona V. Noussut tokavikalta sieltä 7 sijaa 6. Ja Finni poimii sitä Sopenkorve. Aika helppo ohitus. Jani Raappi on muuta... Niin joo, sanoinhan mä siitä, että se rappasin 3 sekuntia vielä ottia. Katsotaas. Kuka oli äsken toinen? Koko sillä on ajaminen todella vaikea näköisesti, mutta ei lampu pelkästään, niin vastaa ihan kiinni. Lampu varasti on ihan perässäkin. Mutta lampu menee ohi. Menee kyllä. Mutta Fordilla on ihan kohtalainen suoranopeus kuin siip kiinni. Painaa no ihan kohtalainen joo, kolmos DR, ERS-moodi 3:lla ja ihan suht hyvä suora vauhti. Pääseekö nyt tässä sitten? Saako kiinni? Riittääkö? Ei ihan taida riittää. Lähtee kokeilemaan. Lukitsee renkaat kuitenkin, mutta... Olin lampu varasti. Kyllä. Oli aika...
Aika nätti. Lampuvarasti siinä vähän perääntyy. Älys, että Focus on... Aikoo ottaa sen ohituksen ja... Nyt on ja taas... Finni painaa joka heimosta ohi. Nyt on jo lampulla uudestaan DRS-aakin, mutta ihan liian pitkä matka. Finni menee leveäksi. Ei mitään, tää on aika hieno pelastus. Saa nähdä. Riittääkö? Tullaan askariin. Ei askariin, kun sori. Parabolikaan. Ja ero on 6,5-50. Ei taida ihan riittää tää. Ei. Lein sä hyvä rikulla. Ja nyt muuten osuu. Aika pitkältä matkalta tuli. Nyt oli niinku Big Dick. Big Dick Energy. Daniel Ricciardo niin sanotusti. Focus on yks huomas siinä ihan hyviä, että lähtee aika vauhdilla, että vähän väisti siinä, että ei ainakaan itelle sitten vahinkoa tuu siinä. Että... Joo. Hyvin, ja hyvin Focus huomioi tän. Ehdotuksen jää, mutta taas lampukkaista ihan kiinni. Focus on näyttää vähän hyvin vauhtia, mutta näyttää aika paljon mokia tekevän kanssa. En tiedä, mistä johtuu. Se on korottu. Eile sanoi, että ei auto tuntunut hyvältä, niin on tälle päivälle korottanut pallasta kuitenkin niin kuin aina tekee. Jota teidän lampuvarastin aika tiukka paikka. Ja lampuvarastin joutuu ottamaan siitä sen ekan penaltinsa. 3 sekuntia se tulee. Tällä radalla sattuu aika paljon. Mutta se ei tällä hetkellä haittaa yhtään mitään. Saa kuitenkin hyvät vauhit parabolikaan. Kumpi saa DRS, se nähdään kohta. Näytti tuossa askari Andrew, ettei ihan luottanut, antaako Focus tilaa. Leikkas siitä kanttikiveen päätä. Joo, kyllä Focus saa sen DRS:n ja... Riittääkö? Aika pitkäksi. Joutuu lukitsemaan renkaat, mutta saa sen ohituksen tehtyä. Ihan puhtaasti kyllä. Mitäs täällä perällä? Focus taistelee, niin Janikaan ei enää kovin kaukana tästä läjästä. Janilla on se 3 sekuntia sillä kanssa rasitteena, että tulee tippumaan jonkun matkaan. Mutta jos mietitään nyt, kun tässä on tämmönen välikuolema aina mutkaosuuksilla, niin mitäs ensi viikon Singaporesta? Pojat mieltä. Hyvin haastava rata, erittäin pitkä kisa, 31 kierrosta peräti, vai 30 kierrosta kun tasan, ja tota... No, vaikka nyt kuumuus ei vaikuta meihin sillä radalla, tai kosteus, niin silti tota... Erittäin haastava kisa, niin kuin sanoin, erittäin pitkä kisa, ja se yksinään jo aiheuttaa ongelmia. Plus, että rata on erittäin vaikea, niin kuin aina on ollut. Se on kyllä ollut yksi suosikkeja. Eli toi viime vuonna viimpelissä poikasenkin, että rata meni aina hyvin, mutta tässä pelissä on tosi vähän ajanut sitä, että tuntuu, että missä liikassa on kyllä ajettu sitä. Ja tosi vaikeaa on ollut siellä kyllä. Ja Jikaheimo. Ja Jikaheimo sää. Varikolle ja... Eikö juuri sanat, että viiden. Loppuu liiga. Mutta taas on ensi viikossa. Kyllä, ensi viikolla on... Ensi viikolla on Suomi-sarjan vapaa ykkösen kauden päätöskisa Singaporessa. Saa se vapaa, pääsetkö mä sinne? Ihan vapaasti. No pääset päästä. Pääskö joku reservi kontraamassa? No yleensä kauden loppua kohden joutuu reservejä ottamaan sieltä. Ja Joona vielä keskeyttää. Se on siinä, kyllä. Se taitaa ottaa sieltä vähän liikaa ton Lesmo ykkösen jälkeen ja Sopenkorvi melkein tekee saman Lesmo kakkosen jälkeen. Tuo on kans aika vaikea tossa paikka. Tuota, kärkikamppailu ei viime kerroksella hehkutettu, mutta läijätä jo aikana tietysti ykkösmutka rintarinnan ja
sitten tota noin kakkossektorilla kovaa kamppailua. Että hyvin pojat vetää. Ja lamppu tulee sisään. Ja se ottaa se 5 sekunnin. Toi on todella vaikea, yksi vaikeimmista henkilökohtaisesti tää Italia. Sitä ei alkuun luulisi, että se olisi vaikea, mutta se vaan on. Siinä niin helposti tota noin. Sä häviät siinä ihan tajuuttomasti tai sit sä voitat. Tässä tapauksessa oli niin Olvi sanoin dunkkui raikkaasti. Ja lamppu ottaa sen. Ottaa ne softit alle, eli en ihan nyt ei menee varmaan loppuun. Kuitenkaan ei varmaan ollut kuitenkaan. No itse asiassa voi olla, että menee loppuun, koska Itävallassa hän yritti mennä loppuun. Itävallassa Ultralla vapaa ykkösessä aloitti ja sitten siirtyi siitä Supersoftiin, mut Supersoftit ensin hän spinnas ja sitten sen jälkeen puhkas. Tuli rengasrikko. Kierrosta ennen loppua. Niin joo. Hänellä meni hyvä kakkossia sivusuun. Kakkossia vaihto nollaan pisteeseen. Hyvä kakkossia sivusuun. Joo, se muistetaan kyllä. Erittäin hyvä muisti mullani. Vaikka Valtteri Bottas voitti kyseisenä päivänä, niin se oli silti vaan päivän toiseksi paras asia, että Bottas voitti. Etkö juuri vihan Bottasta? Ja ei raapeltaa biisi. Onko Bottas-fanipoika? Minä en ole Bottas-fanipoika. Nyt on Olvi. Nyt on Olvi. Nyt on Olvi sekoittanut. On nyt Kekkonen parempi. Jaa, siellä on aika monta kuskia varikolla. Se on joo, nyt on Häsling. Nyt on todellakin, siis kärki 7. Hei, mitenkäs lampunvarretti, ohittaako muuten fokuksen? Menee. Ellei fokus nyt jarruta. Ui, no, nyt pienestä. Piti ottaa tallipaikan. Nyt on, lampu saa paremman ulostulon, mutta fokusilla pitäisi olla suoranopeampi. Suoranopeus isompi. Nyt mennään taas rintarinnan. Ulkokautta painaa ohi. Rengas. Ja siellä on seinässä! Kyllä! Oi! Saiko fokus? Ei tainnut saada damagea siitä ollenkaan. Ei, fokus säästyy damagelta. Lampu oikeastaan. Lampu taas. Saiko. Lampulla on oikealla puolella siivestä. Lähtee. Jani Raappi hyödyntää tän. Onko tässä sitten haastaja voitolle? Näytti, että olisi ollut vähän lakiakin pelissä tuossa. Tai sitten Fordi arvioi väärin. Tai kumpikin arvioi voi väärin. Olla kumpi. Voi olla kumpikin. Peliin. Arviointia ja vähän lakipiikkiä siihen. Tällä ei 2 vuoden tuomarikokemuksella voi sanoa, että sieltä lamppu päästää kaikki vaan ohi. Sieltä tulee Suominen ohi nyt jo. Tiedä sitten, lamppu tulee varmaan sisään. Tämähän on kohta muuten Torossa 1-2. Lamppu tulee sisään ja nyt ottaa sen fiksun siitä. Tipahtaa todennäköisesti häntä. Hänen huipuksi, ja lamppukin otti sen 5 sekunnin stoppan koonne. Tässä on pitkä ylös. Tipahtaa luultavasti sinne hänen huipuksi, mutta sit hänellä on tuoreet renkaat ja hän pääsee raivoamaan niillä kisan loppuun asti. Joo, ei tässä vaikka pitkä pysäys tuleekin ja menettää aikaa, niin kyllä tässä on vielä mahdollisuus kammeta, että tää on pitkä kisa ja aika usein nähdään kolareita tälle kryppalle. Jani Raappi 0.3 fokusta perässä. Nyt on muuten hirveä kuhina chatissa. No. Oltais. On hiljasta. Vartti sitten tuli edellinen viesti. On. Joo, chatti, tai katsojat, lähettäkää vaan viestejä tänne näin. Meille saa lähettää koko kisan. Enä ole. Ja nyt sä tämän ajan, että sä pystyt laittamaan. Koko kisan ajan saa lähettää viestiä. Pystyy laittamaan. Suorat sen verran pitkään kyseisellä radalla, että pystyy näpyttelemään. Pystyy varmaan. Varsinkin jos ajaa ratilla. Tämä on varmaan seinässä. Akilas se Antti, huohlein sä ei puski mut sit seinään. No, kyllä täytyy sanoa ALAlle, että mitäpähän tossa leinsahin olisi muuta voinut tehdä kuin
tulee osumaan takkaan ja auto on poikittain, niin... Kisatilanne. Ja niin, Raappi tuli jo sieltä ohi. Fokusilla näyttäisi nyt hieman vaikeeta olevan. Okei. Sen verran Fokusin puolustukseksi, että Jani Raapilla on supersoftit, mikä viittaa siihen, että Jani tulisi tekemään vielä toisen stopin. Vähän pakot, niin muuten alkaa loppuun. Ei kuitenkaan pehmeämmällä renkaalla kärsi ajaa sitä. Ellei sitten tuu vesisaitto lopussa. Se voi muuten ihan hyvin olla mahdollista. En tuskin ihan turhaan toi... Ei varmaan ihan turhaan lampuparistin ottanut sitä softia ekan stintin jälkeen. Jos tullaan maaliin näillä sijoituksilla, millä nyt ollaan, niin Fokus voittaa silloin taistelun. Suomisen olisi pakko olla Fokusin edellä, että taistelu jatkuu vielä ensi viikolla. Voittaako se mua Aarto Panetsa? No, Jika Heimo... 8. Niin. Ei nyt ihan voittamassa, mutta kuitenkin hyvää nousua tehnyt. Ei laita vilkkua. Ai saatana. Eli yllättävän vaikealta näyttää toi Fokusin auton käyttäytyminen. Se on hyvä sun sana. Lämpiöstä. No. Se on noilla, jos ajaa iso pallosti se tuupeilla, niin pitäis penata, että se auto tulee sieltä mukaan, että sitä ei pysty reuhaamaan ollenkaan sitä auto. Se on hyvin totta, että mäkin on nyt alkanut ajaa yhtä ballastia. Nostan sitä ballastia yhden isommaksi yleensä. Että en... Hyvin harvoin ajan 7 ballastilla enää. Tai sä oot niin ala-alavasta ballastas. Joo, kato siis... No, puolellahan se 12 ballastia. Kuulemma ton viime päivityksen mukana tuli tämä ominaisuus, että... Tai siis sillain, että toi ballasti niin kun... Voi ajaa nykyään isommalla ballastilla, mutta mä en oo vielä ihan siellä skaalassa, että mä kisassa ajaisin 9 tai 10 tai sillä nappulan 12, että... Joo, en mäkään niin korkealla aja kuitenkaan herranen aika sentään, mutta tota... Olin ballasti löytyy Belgiasta ja se on 8. Että aika lailla vattari on semmonen 9. No se on selvä, että Lahti paskat on tasottanut. Paljon on muuten peli. Pussi nokat vastaan pedot 1-1. Ui, kauanko niitä pelejä vielä on muuten siinä sarissa? No on toi nyt kolmannet pelit jokaisessa. Kolme peliä. Kaikissa. Kolme peliä jäljellä. Niin. Kaikissa pelattu nyt, tai nyt on kolmannet pelit menossa, että... Jatkuuko viikonloppuna vielä peli? Tai mikä päivä tulee olemaan? Kummassa kaupungissa? Seuraavaksi keskiviikkona Helsingissä ja sit perjantaina taas Lahdessa. Se nyt vähän riippuu, kumpi voittaa tänään. Sun mahis tulla viikonloppuna käymään Helsingin päässä, niin... Ois voinut mennä kappeukin, mutta jos on Lahdessa, niin sitten se ei oikein auta. Niin joo, mä kuulin, että sä oot tulossa käymään täällä etelässä. No, mä tuun lämpöön, kun siellä on plus 15 luvat. Mä tuun täältä pakkasia karkulla. Nyt on... Siellä, nyt on Jani PT. Siellä juna-asemalla muuten sitten on se, missä pystyt vaihtamaan sun joka vanhat käteiseen. Joo. Ei toimi maksua. Onks se samassa paikassa kuin viimeiskin se oravan nahkakauppa? Joo. Joo, no, sit mä tiedän viimeinen. Nyt tulee Jani PT ohi Finnistä ja sit siellä on ykkös sektorilla. Joo, muuten Jika Heimo perää elämä. Perää väärään kun... Joo, mä katsoin, että ykkös sektorilla oli. Suosikki on suosikki. Jani PT ei nyt ihan kuitenkaan päässyt vielä ohi. Nyt pääsee, luultavasti.
DRS auki. Uudakamppailu. Ui. Ja kyllä se nyt vaan sieltä tulee ohi. Ei tossa oo mitään. Ja kahta sanaa finnillä siihen. Makee ohitus on kyllä Askaarissa, niin... Olisiko ollut tuuppissa vesisateella tohon Askaarin sisäpuolelle ja kaksi mutkaa myöhemmin seinässä. Hyvä ohitus kuitenkin. Oli. Ja oli 11 pallasti siinä kisassa ja Kosta tuli aika naseva kommentti sieltä, että hän voi opettaa sua ajamaan vesisateella. Ei oo muuten Kosta vieläkään opettanut, että tunteja odotellut. Kosta on vähän niinku velkaa. Tulee Finn kovaa ja aika myöhäiseksi jättää jarrun, mutta liian pitkäksi menee. Ei tosta pääse. Kyllä muuten vähän näyttää sieltä, että saattaa tulla vesisvettä, koska toi taitas on hörmaantunut aika paljon sitä. Se on, se on erittäin harmaa. Softittaa. Vertaan. On, ja Jani Raapin renkaat alkaa olla aika huono se kunnon se Fordin kynidota ero. Kymppäkympätä koko ajan. Joo. Oli parissa sekunnissa toi ero, mutta nyt se on taas tippunut alas. Kuusi kierrosta mennyt jo näillä renkailla. Ei taida ihan riittää kuitenkaan. Ja fokus nopein kierros. Ja kakkossektorissa happeningiä. Ja sepelikuski on kyllä. Sepelikuski on kyllä. Se on siellä kakkossikaanissa. Porti kävi vähän kuikkimassa tuota ulkokautta ykkösmutkaan, mutta ei riittänyt ihan jarrussa vielä. Se on 10 kekkaa jäljellä ja se tulloukin se vesi sai, niin sit se kyllä tulloo niinku kertoa. Nyt on vaikeen näköistä jäljellä. Ei lähelläkään. Ei siellä päinkään. Vähän lämmitti tein renkaita vaan. Tappa katti mallia, miten ensi kerralla suorastaan auto. Ei kyllä parane enempää piikitellä, kun tällä kaudella tuppinkin saat kaikki 8, mitä mä kerkisin ajaa, niin kaikki oli keskeytyksiä. Näyttää ihan FTL-ralta. Ja Jani Rapp huittaa aika nätisti ulkokautta. Huittaa, mutta Focus saa paremman ulostulon. Aika lähellä käy toisiaan. Äsken rytisikö nytte? Focus tulee ulkokautta. Ja vettä. Tuli muuta sydettä. Ja vettä, kyllä, vettä tulee. Näin se vaan Jani oli. Jani PT 3 sekuntia. Kestääkö Jani Raapin renkaat? Ui, nyt tekee pahaa virheä. Ei kestä, aika pahaa virheä. Se on jo heti noin 3 sekuntia. Kyllä tossa kun onboardiin hyppää, niin näkee tuo ulkopuoli, että se on tommonen kuoleman musta. Joo. Tuosta renkaasta, niin kyllä se on aika lailla niin sanotusti soronoo ja kuollu. Ja Flying Queen ottaa kans 3 sekkaa. Nyt alkaa tapahtua niitä virheitä. Just mä sanoin, että Finnillä vähän tyrehtynyt tuo nousu tuolta takaisin, mutta se oli viime kierroksella 4 sekuntia Jani Peltolan perässä, nyt se on ihan sekunti 3 kymppää päälle, niin eipä se ole mihinkään sieltä tyrehtynyt. Siirrytääs Flying Finnin kyytiin. Kakkossektorilla tapahtuu, oisko taas sepelikuski. Se on sepelikuski, sama paikka kuin viimekskin. Sepelikuski tulee kohta jäämään kierroksella, niin toivottavasti siellä on vähän.
Finn kuittaa siitä vitossiaan itsellensä. Mihin ois Finni pystynyt, jos ei osu ykköskierroksella? Tai ennen kuin lähdössä ajanut sinne. No hyvin, varmasti ainakin yhtä sijaa ylempänä. Ehkä jopa kärki kolmikossa. Ei mikään kuitenkaan ihan... Ei mikään hidaskuski kyseessä. Vähän vaan sattuu tekemään virheitä aika paljon. Ja lampun varjosti, niin aika... Epäonnekas. Epäonnea mukana ja lampun varjostimista puheen ollen siellä se... Paahtaa Jikaheimon imussa. Kuinka kauan menee, että nähdään ohitus? Jikaheimolla on aika vanhat supersoftit alla jo kuitenkin. Ja Leinsa tulee ekana varikolle. On kyllä vähän aikaista ottaa aikaisessa. Ihan samaa mieltä, että... Ei ottaa supersoftit! Superkin. Kukaan muu ei tuu varikolle. Leinsa tippuu siihen. Ja sopenkortti tulee kanssa. Kyllä. Mites sitten? Tuleeko? Ja Finni on kelannut itseänsä neljänneksi ja otti äsken sekunnilla kiinni Suomesta. Lampuvarastin tai Jikaheimo ei tuu varikolle. Ihan fiksu ratkaisu. Ei tarpeeksi tuu vettä vielä. Sehän se pelikuski on pikkusen on niinku vaikean näköistä. Mikä nimi toi on? Sepelikuski. Näyttäis... Ihan jopa siltä, että... Sade... Ei ihan niin kovaa tuu vielä. Tai ollenkaan jopa. Ainakaan... On tässä odotettu loppukliimaksi sitten, että se on kaksi viimeistä kierrosta ihan... Purrumheita. Se voi olla. Tällä hetkellä nyt ei mitään oo. Nyt sieltä tulee Suominen sisään. Mitä takia Suominen, paitsi et onko... Janu vaan yhdellä renkaalla. Siel on soft, kyllä. Ja Finni yhtäkkiä kolmas. Näin tää muuttuu. Se Finni vaan muuttuu. Finni vaan tulee sieltä puskee läpi. Ja tuota oikeastaan joku Jani Raappihan joutuu käymään varikolla kanssa. Joo. Ei oikein muita ei tarvitse tulla. Joo, Focus pystyy vielä painamaan se. Ja Jani PT joutuu tulee kanssa. Kaksi kuskia vielä tippuu. Ja Jikaheimo on jo varikolla, eli nimenomaan kaksi kuskia. Focus voisi ajaa loppuun, jos ei sadettuu yhtään sen kovempaa alas. Että... Jikaheimo nappaa siitä jackpotia vielä mukaan, se ottaa 5 sekuntia. Aika hidas stoppi, sieltä ei ihan kerkeä sepelikuski. Tallikaverin edelle. Kun taas sieltä sitten tulee perästä jo kisan johtaja Focus. Kohta ohittaa kierroksella sepelikuski. Kuhan nyt ei vaan sattus mit. Leinsa nopein kierros. Jani PT 5 sekuntia. Jani PT 5 sekuntia. Nyt kyllä muuten pätkii Forrilla yhteys siihen malliin, että tiedät, että mihinkä tuo menee. Toi jonkun tieto. Yritäpä jollain... sinä tietää antaa, jos kaveri hyppii tuota vauhtia. Pikkusta väijää 300 lasissa ja kaveri pomppii kuin uros jenis, niin... Niin mitäs Finnille tapahtuu? Finn teki virheen ilmeisesti. Ei mitään vakavempaa.
vai onko, no 12 kierrosta mediumia ja 2 kierrosta superi, niin kyllähän sinne vauhtieroakin on ihan kiitettävässä. On. Ja nyt tulee Jani Rappi sisään, ja Jani Rappi ottaa kans sen vissakkaan. Aika monta vähän... jackpottia nähty tähän. On, aika monen murheenkryyni ollut toi pit entry tossa. Ja lensihän jälleen kerran nopein kierros. Ei oo kovempaa kuin mitä mä kuolis. Siitä ei se enempää. Kaveri tulee aika kovaa. Mut Focusilla on tää nyt tällä hetkellä ihan hallinnassa, että 21 sekuntia... Äsken ei ollu. Huista heijä. 21 sekuntia Leinesahiin, vaikkakin hieman pätkivältä näyttää meno osittain, paikoittain. Mut kyllä noilla renkailla pääsee loppuun, jos vaan niin haluaa. Ja Leinesahi ottaa 3. Leinesahi ottaa 3 ja Focus on ku 8-bittinen peli varhaisella tietokoneella. Perkki joskin makkula löytyy. Se on asia. Nää Akavarja makkula eksyn. Se on... Tietoa ei voida vahvistaa, mutta... Tiimarin ite tehty. Modeemi. Sitten nähdään, mikä homma. Suominen vastaa Jani Rapp. 50 ero. Suomisen pitäisi kammeta tosta, jos mielii vielä. No joka tapauksessa se nousee kyllä kakkoseksi sarjassa, mutta jos mielii vielä repiä eroon. Niin... Ei käänny, vähän liian jyrkkä. Jyrkästi yritti. Tää ois kääntynyt, mutta jostain syystä suoristi ratiin mielemmäksi. No mitään hätää ei ainakaan pitäis olla, että takana nyt ei oo tulossa ketään. Siellä on 10 sekunnin päässä lampun varjosti noilla mediumeilla. Kyse ei ole net siitä. Ja lampun varjostinkin. Kerran näillä ajanu. Lampun varjostikin ihan hyvä nousua tekemässä kuitenkin ton pienen kolarin jälkeen. Oli, mutta nyt se on noussut takas kuudenneksi jo. Sataako vai, sarja kysyy? Kyllä sataa, jonkun verran ainakin. Joo, ei oo TV hajoamassa, että on kyllä täällä vähän vesisuakki. Aika kesy. Leinsa ottaa joka kierros kiinni Focuseen, mutta sen vaan ei riitä. 19 sekkaa vielä eroa ja enää 3 kierrosta matkaa maaliin. Focus voi heittää vielä donatesitkin ja siltikin on Leinsa heijäis maalissa. Se vois heittää kyllä. Focusilla on semmonen... Miten et sanois? Puoli minuuttia tossa aikaa, niin toi vikalla kerralla, jos rekot pysy tämmösenä, niin toi tehdä donitseja, että voittaa meistä kun... Kunhan pysyy Suomessa edessä, niin... Poika tulee kotiin. Niin se musta. Jani raapottaa kans... Jani raapottaa kans penalt. Tässä vaiheessa voidaan katsoa hieman, nyt on tämmönen suvantovaihe tässä. Focusilla vaan yksi varoitus. Leinsa sitten taas. Yksi penaltti. Flying Finn, yksi penaltti. Jani Raappi, 3 penalttia ja 2 stop and go'ta. Ja Suominen ei yhtään penalttia. Ja sitten lampun varjostin, yksi penaltti ja stop and go. Ne on nyt tällä hetkellä ne kriittisimmät. Toi kuuden kärki.
Niin sieltä olisi Suominen haluamassa ohi. Oi, kuulin hän. Nyt se kääntyi se auto. Ei suoristanut rattia. Fokus menee hiekalle. Ei sen isompaa. Paineis. Naiset ja herrat, ollaan aloitettu... Tai no, naiset. Mutta herrat, ollaan aloitettu viimeinen kierros kisassa. Kierros 27/27. Onko mitään väliä? No kyllä sillä näille kuskeille on väliä. Täältä tulee... Hyvästi kattoja. Täältä tulee... Focus Lesmo ykkösessä. Lagi. Ja nyt ollaan Lesmo kakkosessa. Ihan kiva rata kuitenkin kyseessä. Ite en aikaisemmin oo ja sit vetää hiekan läpi. Vetää. Kyllä. Ja Suominen ottaa vielä viikalla kierroksella 3 sekkaa. Siihkö kaatu se taistelu sit nelossia. Toki se... Joni Raavillakin on sitä penalttia, mutta ihan jonkun verran. On. Ja Sopeenkorpi. Niin, Sopeenkorpi. Vetäis taisi vetää tuon suoraan. Kyllä se vetäis. Sopeenkorpihan... Ei, Sopeenkorpi ei tipaha tosta. Ja Focus voittaa. Focus voittaa kisan ja voittaa samalla Vapaa kakkosen mestaruuden. Eli Vapaa luokassa on molemmat mestaruudet ratkottu. Vapaa 2 mestari Ford Focus. Vapaa 1 mestari Oksus 10. Onneksi olkoon Focus. Erinomaista työtä. Lensa kakkosena maaliin, ei tipu mihinkään. Flying Finn 3:ssena, erittäin hyvä suoritus. Hyvä comeback. Kyllä. Vikalla siellä oli vielä ekan kierroksen lopussa. Sitten tulee Suominen maali 4:ntenä. Suominen 4. Yllätys. Lampu Varjostin 5. Jani 6. Jani 2.0 eli Jani PT 7. Sopeenkorpi. Sitten viimeisenä maaliin, se on 8. Ja sit siellä oli vielä Jikaheimo ja... Sepelikuski. Jikaheimo ja Sepelikuski haaskuljettajat kahdella viimeisellä pistesijalla. Saatiin kuitenkin 10 ukkoa maaliin, ihan positiivista. Saatiin. Et vaikka nyt alku oli kaoottinen, niin kyllä silti saatiin ainakin se 10 kuskia maaliin. Siellä ruiskutellaan sitten champagnea tifosin edessä. Päivän kuskista tuskin on paljon kappa sanottavaa. No ei kyllä Fordi vetäis yhtä muosen soon kuin Bottas Australiassa. Mitäpä tohon sanoo? Onko nyt studio vielä? No ei kyllä. Oo studio. Perkaa kilpailuvitu. Hetket. Kyllä päivän kuski ihan... Ilman jorinoita Ford Focus. Sen verran... Alumnien tehdet vai? Sen verran... Yli... Tätä suonta vittu päässä. Ylivoimainen suoritus, että... Ansaitsee. Oli ihan siellä se pikku stiku sen lampun varjostimen kanssa. Oli. Jika Heimon mielestä oli mukava kisa ajaa. Vaatii eikö oikein... joka kisa ei saa samaa selostusta? Oikein vaatii, että samaa selostus.
Sarja, sun paikka on viety, vink vink. Hei, seuraava striimi on todennäköisesti sitten ensi sunnuntaina. Vapaa ykkönen Singapore. Kyllä, sitten taitaa sarja palata boksiin. Mikäli en katso, kuka väärässä sen kanssa nyt tappelee läpi sieltä, että kuka siellä on kaverina sille. Se osuma oli lagiosuma, T-Ford Focus. No, näin no, sattuu. Osuma se oli joka tapauksessa. Osuma se oli joka tapauksessa nimenomaan. Mut ei mitään. Tähän loppuun vielä simulaatiokauet on taputeltu siellä ottaa sarjaformaatin muutos. Ja mistä sitten tuonempana? Sitten on tosiaan vielä vapaa 1 ja vapaa 2 yhdet kisat jäljellä. Niin kuin Nappula sanoi, sunnuntaina on se päätöskisa vapaa 1 Singapore ja heti seuraavana päivänä tasan viikon päästä on sitten Singapore vapaa 2. Koitetaan. Kiitoksia Oksopsi. Kiitoksia Katti. Koitellaan niihin saada sitten striimiä käyntiin ja selostajaa koppiin ja kiitos Nappula, kiitos Katti, kiitos katsojat, kiitos kiitos Olvi, kiitos kuskit ja nimenomaan kiitos Olvi. Nimenomaan kiitos Olvi ja ei, täältä meiltä selostuskopista hyvää maanantai-iltaa ja näkemiin.